Mitä ihmettä tapahtuu Matier Tomekille? Se pomppii kuin superpallo päädystä ja sen jälkeen Tomek katselee selkänsä taakse, että mitä tapahtuu? Hyvä katko Panu mieholta. Jättö Antoselle. Antonen nykätään takatolpille lepaus ja siitä kiekko maalin eteen ja mikä flipperi maali! Lepauksen maaliputki jatkuu 4 ottelun mittaiseksi. Ja nyt on sitten, mennään osastolle, hieman erikoisempi maali, mutta yksi kaikki karriin, kaikki lasketaan. Tulosta sitten Tironen huhtaa kiekon, huhtaa sen lopulta niin, että tästä TPS tekee alivoimalla 3-1 maalin tekijänä Markus Nurmi. Ja nyt voi sitten katsella hieman Tironen sinne peilin puolelle, Markus Nurmea hymyilyttää. Ottaa HPK oman pelaajan kautta kimmokkeen ja menee maaliin.